Chica, you hear a kid? Hey, it wasn't me. Monroe, tervetuloa taas sen kerran Jyrkiin. Kiitos, kiitos. Justiin nähtiin tuossa Lea Androen esitys. Se on siis tällaista Alanis Morissette ja Sheryl Crowta ja muita näitä vahvoja naislaulajia on tullut aika paljon lähiä, kun ootko seurannut ja ootko dikkaillut sellaista boomia? Yeah, Alanis Morissette oli aika kova. Mä dikkasin teksteistä. Joo. Se video oli myös aika hyvä, mitä se kun se on autossa. Justiin, se Ironic. Se on hyvä kamaa. Hyviä tekstejä. Hyvä. No siinä nähtiin ihan sun uunituore video, taikka eilen oli itse asiassa ensimmäisen kerran meillä esityksessä. Älä sit vaan kameraa mun nenästä ylös niin kuin yleensä. Älä tykkää niistä jutuista. No joo, kuitenkin nähtiin sun video tuossa äsken. Itse ilmeisesti esit itse jokaisen roolin tuolla videolla vai? Joo, paras bändi mitä mun koskaan oli. Mm-hmm. Me, Myself and I. Niin, Me, Myself and I. joo, mä soitan kuitenkin kaikki siinä paitsi rummut levelläkin. Mä kelasin, että duunan sellaisen eri character, niinku luonteet. Mä pukerun ja esitin tiettyä tyyppiä aina. Mä tiedän, minkälaisia kitaristit on näin. Joo. Bassisti ja rumpali, niin se oli aika hauska kokemus. Joo, ja se on ihan hauska tulos, mikä siitä sitten tuli. Joo. Mut hei, sitten... Tosi nastojätki koko niin. Bändi, ne on helppo toimeen. Musta on aina tyhmä ottaa sun vanhoja bändikavereita, mutta tää on mun mielestä niin törkeästi kirjoitettu, että sä saat vastata tähän jotenkin. Eli Andy McCoy kirjoittaa viimeisessä soundissa näin. Kuuntelen nyt Mike Monroen viimeistä albumia. Mä soitan kaikki instrumentit itse, siitä tulee sellaista paskaa niin kuin tuli. Ja mä toivon, että siitä olisi tullut hyvä levy, mutta mä todella pettyin. Mike kun elää siinä varjossa, että se haluaa olla yhtä aikaa Andy McCoy ja Michael Monroe.
Miten sä vastaat tämmöseen lauseeseen? Mikä lehti tää on? Tää on Soundi. Soundi? Kyllä. No niin. Tyypillistä ennen mä koitan, puhun läpi päässä. No se, yleensä tollaset jutut aina kielii sun omasta jutusta. Niin kun mä luulen, että se on niin kun, mitä hän sanoo itse, niin se varmaan puhuu itsestään. Niin kun sä haluaisi olla itse yhtä aikaa maikunnoinen, niin mä koin varmaan. Tuo on niin, niin uskomaton lause, että miten tollaset voi kommentoida. Kun Andy puheet niin kun on tollasia. Niin, siis munkin mielestä tää oli niin uskomaton, että ihmiset viitsii toisia haukkumalla. Joo, kiitti vaan Andy. Tosi nasto, joo. Mut joo, hei. Mä oon puhuttu sun kanssa aikaisemmissakin haastattelussa aika paljon sun musiikista, siitä mitä sun idoleita siellä on ollut ja mistä se on rakentunut toi sun musiikillinen systeemis. Mutta sä oot myös erinomaisen vahva esiintyjä. Elikkä siis kun otetaan esimerkiksi toi, kun sä olit tossa Tokoinrannassa juhlaviikoilla Avantin kanssa esiintymässä, itse asiassa kaikki lehdet ja suurin piirtein kirjoitti Michael Monroen esiintymisestä ja siitä vahvasta puolesta. Onko sulla siinä olemassa siis lava esiintymisessä jotain idoleita esimerkiksi? Taikka sellaisia, kenet sä oot digannut ja ehkä saanut vaikutteita? Joo, mä sanon vaikuttiin, että siellä on sanottu, että Ozzy Osbourne oli ensimmäinen. Mä digasin, kun mä olin 8 vuotta menen Black Sabbathin TV, sen takia mä haluaisin olla lauleja. Sit hän on, no, Mick Jagger on paras. Mick Jagger on maailman paras lauleja. Et ei se käy yli eikä ympäri. Et sit toi, periaatteessa kun sä menet lavalle, sulle tulee tietty fiilissä. No sen takia mä teen, mitä mä teen. Mä elän silleen, niinku, että se on niinku elämä tai kuolema. Sä menet sinne ja se on niinku, semmonen, että sä menet sellaisen paikkaan päässä. Ja sä tulet niinku, se on ihan sellainen magic juttu. Se tulee taikaa. Sun pitää vaan löytää oma juttus. No kuinka paljon isompi osa, kun sinä näyttää sinulle, niin siis toi esiintyminen niin tärkeä, kuinka paljon isompi osa se on kuin periaatteessa levyttäminen ja se, että sä oot niinku tuolla CD-llä tai videolla, kuinka paljon isompi osa sitä musiikkihommaa? Mä digaan esiintyä enemmän kuin mitään muuta, mä luulen, että lavalla on nastaa, se on se fiilis, kun sä lähdet rundille, sä kierrät kaiken maailman mielestä, että matkustaminen rasittava ja tollaan, mutta se tunti tai puolitoista tuntia, mitä sä oot lavalla, niin se aina maksaa sen takaisin. Se on musta nastinta. Studiossa on kans kiinnostavaa tehdä viime aikoina, kun tein duunas itse kaikki ja sillä lailla. Mutta se on aina sellaiset, että sun täytyy elää koko elämässä sen kanssa, mitä sä teet. Ja pitää päättää niin kuin silloin, tehdä paljon päätöksiä, joiden kanssa sitten elää. Et se on niin kuin vähän stressaavaa myös. Joo. Sit jokainen levy on tavallaan niin kuin painajainen samalla, kun se on myös unelman toteutus. Niin se on kyllä, mä digaan. Mitä mä teen, mä digaan kaikesta, mutta esiintyminen on varmaan mun suosikki olla lavalla ja duunaa sitä juttua. Onko sulla nyt tulossa keikkoja lähiaikoina, että pääsit toteuttaa näitä? Joo, no mä duunaan, se Avanti oli semmonen niin yhden biisin juttu, niin. Mutta mä duunaan toisen sellaisen lyhyen. Nyt 22. päivä vanhalla tuo Aki Sirkesalo järjestää Greenpeace 25-vuotisjuhlakonsertti. Ja siellä on kaikki monia bändejä, tollasia aikakoneita ja noita, mutta sitten varmaan loppua kohti tai ehkä viimeiseksi esiin, niin sitten vedän joku 3-4 biisiä mun bändille, mikä bändi mä saan nyt siihen kasaan. Mikä se sitten onkaan? No, mutta se ei ole varmaan Me, Myself and I pelkästään, että todennäköisesti siinä on jo bändi. No, ikävä kyllä, mä pystyn. Hyvä, mutta hei. Tervetuloa sinne vaan. Mä sain eilen puhelun, kun lehdissä luki, että Mike Monroe tulee meille vieraaksi. Tuli Kouvolasta puhelu, että tuleeko se ihan oikein sinne elämänä, päästäänkö me tulee sinne? Siis soitti Kouvolasta tyttöjä, ja tytöt on täällä paikalla, mä oikeastaan otin tämän mikrofonin tähän myös. Nyt teillä on mahdollisuus kysyä Mike Monroelta se kysymys, mitä te olette aina halunnut kysyä. Okei, mä kysyn siitä sun levystä. Sulla on se Dead Boysin biisi, tämä Not Anymore siinä. Not Anymore, joo. Joo. Oliko sulla joku erityinen syy valita just se biisi siihen vai miten siitä? No, se on niinku tribuutti kunnianosoitus Steve Batersille, joka oli mun paras kaveri. Mä oon tehnyt niinku melkein joka level. Demolition 23 oli noin Dead Boys, Ain't Nothing To Do, se oli Stevelle myös. Ja joo. I Wanna Be Loved oli Johnny Thundersille. Mä oon pari mun yksi parhaat kaverit, jotka on nyt ikävä kyllä kuollut. Not Anymore on Stevelle ja sit myös mä itse samaistun siihen biisiin tosi hyvin. Joo. Good. Selvä juttu. Kiitos. Hyvä. Tuleeko toinen kysymys vielä? Se saadaan vielä tästä napsusta. Äsken oli noista keikoista juttuun, niin mitäs nämä ikärajat, että teet siellä alaikäisillä keikkoja? Ai niin. Onko vanhalla ikäraja? Siellä on. Se on ikävää. Minkä ikäinen sä oot? 16. No sitten kai en mä tiedä, mitä sen kanssa voi tehdä. Ei se koskaan tee poikkeusta. Ei mä usko, että ne tekee. Joo, se on tosi ikävä juttu. Mutta mä tulen kuitenkin tekemään kiertueen nyt ensi vuoden alussa.
suunnitteilla ainakin nyt. Mun piti tehdä syksyllä nyt rundi ja se siirtyi nyt sitten. Et mutta sitä koskaan tiedä. Joo, selvä, kiitti. Hyvä. Kiitoksia tytöt ja kiitoksia Mike Monroe. Päästä taas kerran käymään. Kiitti, joo. Nasta olla tää, kiitti.